6. peliminuutti on täyttymässä ja Nutun lähtee pitkällä liulla liikkeelle. Katse on maaliin ja tämä taklaus ja tässä tulee Moses Eronen. Eronen ampuu ja nyt on Mäellä paikka. Herkullinen paikka, mutta Tomi Mäki ei saa kiekkoa sisään. TPS kautta. Mutta harmi, että Ruutu ei ole enää NHL:n pelaajayhdistyksen hallituksessa. Hän yksin selvittäisi koko lakon ja tässä tekee Anttila maalin. Kun Ruutu näkee, että nyt olisi Rita maalilla ja syöttö tulee siihen, mutta siihen tulee myöskin Vilsi maaliviivalta. Pelastaa TPS puolustus. Vahalahti näki, että nyt olisi tilaa ja syöttö maalille ja Anttila tekee 2-0. Kiekko näin Filppulalle. Filppula jatkaa Teräväiselle. Maalin edessä kova ruuhka ja siitä koukkaa Nurlun kiekon eteenpäin ja peli on nyt tilanteessa 2-1. Ainoastaan 5 sekuntia. Lokin rangaistus on hetken kuluttua päättymässä. Kiekko on kuitenkin Jokereilla ja kiekko on nyt TPS maalissa. Erik Karlsson läheninsä. Nyt tulee takaa varsin kovalla höyryllä Vahalahti. TPS saa tästä alivoimahyökkäyksen. Schattenkirk. Marko Anttila 2 TPS-maalin viimeistelijä Vahalahti. Vahalahti tarjoilee viereensä Koskirantaa! Ja peli on 4-2.